niin rajulta kun se kuulostaakin, se et ole sinä, joka tulee sen tavoitteen toteuttamaan ja saavuttamaan. Koska jos se olisit sinä ja se, kuka sä tällä hetkellä olet, niin sä olisit jo siellä tai hyvin lähellä pääsemässä siihen pisteeseen. Jos mä mietin itseäni ennen nytten tätä hetkeä, kun se yritys todellakin tekee niitä yli 100 000 kuukausia, niin silloin kun mä itse vuosi sitten, eli viime vuoden puolella laitoin mun kaikki viimeisetkin rahat mentorointiin ja avun hankkimiseen ja koitin ulkoista somemarkkinointia ja muuta, niin mä olin aivan paniikissa. Mä en tehnyt päätöksiä, kuten miljonääri tekisi niitä päätöksiä, vaan mä oikeasti olin niin kuin jossain semmoisessa pelossa ja tein niitä sieltä pelosta käsin, jolloin myöskin se näkyy niissä tuloksissa ja kaikessa, mitä mä tein, sähelsin eri suuntiin. En todellakaan ajatellut tällä tavalla fokusoituneesti ja se johti siihen, että mun oli pakko muuttaa itseäni, jotta mä pystyn niin kun pääsemään joksikin, joka mä en ole vielä ollut, koska mä olin itse tosi peloissani siitä, että apua, mitä jos nämä rahat, mitä mä investoin tähän yritykseen, niin mitä jos mä saan niitä takaisin, ja tietenkin tällainen kaikki vaikuttaa sen tekemiseen ja myöskin siihen, että millä tavalla ja minkälaisia riskejä sä otat sun yritystoiminnan edessä. Ja miten mä konkreettisesti sitten muutin sen mun mindsetin ja itseni, just, että miten mä muutin itseni ajattelemaan kuten miljonääri, kun mä en vielä todellakaan ollut tai edelleen tänä päivänäkään ole, mutta musta silti tuntuu niin kuin mä jo olisin. Ja musta tuntuu, että musta tulee tuntumaan tältä, kun mä olen miljonääri, vaikka mä en vielä sitä edes ole. Niin miten mä oon muuttanut tämän mindsetin tähän pisteeseen, niin tekemällä konkreettisesti päivittäistä mindset-työskentelyä. Mulla on sellainen mindset-puukki, jota me itse asiassa annetaan aina ensimmäiselle jokaiselle, kuka tulee meidän asiakkaaksi, koska me halutaan, että he myöskin muuttaa itsensä siksi henkilöksi, keneksi he ovat tulossa. Tämä voi kuulostaa semmoiselta niin kuin hihulijutulta, mutta se oikeasti todellisuudessa auttoi mua sitoutumaan siihen, mitä mä oon tekemässä, kun mä näin konkreettisesti sen mun mindset-bookin avulla, että minusta on tulossa tämä henkilö, mä en ole vielä se, ja mä ymmärsin, että mitä mun pitää tehdä, jotta mä toimin kuten tämä henkilö, joka on saavuttanut jo nämä asiat, ja jolle tämän kaiken saavuttaminen tuntuu aivan helpolta, kuten esimerkiksi tällä hetkellä musta tuntuu, koska totta kai mä tiedän nytten, mitä se vaatii, mitä mun pitää tehdä päivittäin, mitä mun tiimin täytyy olla tekemässä, jotta me saadaan näitä tuloksia. Ja tässä Mindset Bookissa, niin konkreettisesti mitä siellä on, niin siellä on muutama muistutus tällaisista uskomuksista, mitä niin kuin on pitänyt muuttaa, jotta on pystynyt ottaa tämän uuden mindset-muutoksen. Ja yksi niistä on esimerkiksi just tämä, että sen olen minä, joka saavuttaa nämä tavoitteet, mitä mä nyt en ole asettanut itselleni, vaan mun täytyy muuttaa mun uskomuksia, jotta mä muutun siksi henkilöksi, joka saavuttaa sitten nämä 100 000 kuukaudet. Ja muistuttaen tätä itselleni aamulla ja illalla, myös silloin, kun mulla ei todellakaan ollut vielä näitä tavoitteita, niin mä aloin muuttua täksi henkilöksi, ja siellä oli ihan sellaisia konkreettisia päivittäisiä rutiineita, jotka ei kaikki edes liittynyt bisneksen tekemiseen, mutta kun mä näin, että mä pystyn sitoutumaan tähän, pystyn sitoutumaan esimerkiksi päivittäiseen liikkumiseen, tietyn vaikka askelmäärän hankkimiseen, niin se vahvistaa sitä luonnetta ja sitä, että ei vitsi, että mä pystyn tähän, mä pystyn kaikkeen muuhunkin. Ja tällainen fun fact, mulla esimerkiksi liikunta ja se, että ei vitsi, tää on rankkaa, niin mä aina ajattelen jossain treenin keskellä sitä, että tää on ihan yhtä rankkaa kuin esimerkiksi päästä miljonääriksi, ja sitten kun mä ajattelen sitä, niin se saa mut jotenkin treenaamaankin paljon paremmin. Mutta tää mindset-työskentely helpotti mua ottamaan taloudellisen riskin esimerkiksi, mikä mun oli otettava, jotta mä pääsin mun yrityksessä sinne seuraavalle tasolle, sellaisessa hetkessä, missä se tuntui siltä, että että nyt pelottaa, kannattaako vielä tehdä tällainen investointi, kun mä en yhtään tiedä nämä aikaisemmat, ei ole tullut takaisin, niin kuin mä olisin toivonut, mitä kannattaako mun vielä niin kuin yrittää. Ja kun mä olin tehnyt tämän mindset-työskentelyä, niin mä uskallisin sen tehdä, ja sitten vihdoin mä koin itse omassa yrityksessäni sen breakthrough-hetken, kun hommat alkoikin tuntua paljon helpommalta, ja ne alkoi mennä eteenpäin.
toinen juttu on se, että sulla ei tarvitse olla niin mitään uniikkia ideaa, vaan yrittäjänä yksi helpoin tapa lähteä katsomaan sitä on siitä näkökulmasta, että mitä tuolla on jo tarjolla, missä selkeästi on kysyntää ja miten mä voisin tehdä sen vielä hitusen paremmin. Tuottaa sen palvelun vähän nopeampaa tai tehdä sen vähän paremmin kuin joku muu sillä alalla on jo tekemässä. Mä en lähtisi mihinkään hintakilpailuun, että sä teet jotain halvempaa kuin kukaan muu, vaan nimenomaan siihen, että sä teet jotain paremmin kuin mitä muut siellä tällä hetkellä tekee. Sitten seuraavaksi palataan siihen, että onko mulla tarpeeksi sitä taitoa ja tietoa oikeasti tehdä se tarvittava muutos niille mun ihan asiakkaille, ja että mä pystyn tuottamaan jotain paremmin, mitä jo nytten siellä alalla muut esimerkiksi tekee. Ja alkuun kaikki voi olla ihan vähän epävarmaa. Mä en haluaisi, että sä jäisit sen takia tekemättä sitä yritystä, koska sä jäisit miettimään, että no mitä jos mä en ole tarpeeksi hyvä, koska ainoa tapa tulla hyväksi ja tulla paremmaksi kuin ne muut ja kuin sä itse olit vielä eilen, on vaan tehdä sitä asiaa ja hankkimalla niitä tietotaitoja. Ja mistä mä lähtisin etsimään niitä taitoja, niin olisi ihan netistä. Siis nykyään netissä on kaikki mahdollinen tieto. Tässä mä annan sulle tälläkin hetkellä ilmaiseksi tietoa. Ja siis sä pystyt löytämään netistä niin paljon kaikenlaista ilmaiseksi, maksamalla verkkovalmennuksista, löytämällä itsellesi mentorin tai valmentajan. Ja mä hyödyntäisin sitä, ja ihan alkuun olisi täysin mahdollista lähteä 0 euron budjetilla etsimään se tieto vaan sieltä netistä, mitä on saatavilla. Ja mun oma kokemus esimerkiksi, kun mä lähdin silloin somemanageriksi 20-vuotiaana ilman sitä aikaisempaa kokemusta, oli sellainen, että mulla oli asiakas, joka halusi, että mä alkaisin hänelle editoimaan videoita. Ja mä olin tehnyt siihen mennessä vähän jotain videoeditointia, eli mulla oli vähän käsitys, mitä se on, mutta koska nyt joku oli valmis ostamaan multa sitä palveluna, maksamaan mulle, että mä teen hänelle sen, niin mitä mä tein silloin? Mä illat ja päivät katselin YouTubesta tutoriaaleja, mä käytin 300 € siihen, että mä sain hyvän editointiohjelman mun koneeseen ja oikeasti harjoittelin niitä taitoja YouTube-videoiden avulla, että mä sain sitten ne taidot sille tasolle, että mä osasin editoida tälle asiakkaalle niitä videoita. Ja se maksoi tietenkin itsensä tosi moninkertaisesti takaisin sen ajan ja sen rahan, koska sitten mä pystyin saada siitä palkkiota siltä asiakkaalta, että mä editoin niitä videoita. Tavoitteet ei itse asiassa vielä erota sitä epäonnistujaa ja onnistujaa, vaan ne on ne päivittäiset teot siellä, eli meistä kuka tahansa voi asettaa niitä korkeita tavoitteita, mistä me lähdettiin liikenteeseen tuossa ykköskohdassa, mutta sitten todellisuudessa se, että sä oot sitoutunut, sä teet sen, mitä se vaatii, niin se on se, mikä erottaa lopulta ne, jotka onnistuu. Ja jotenkin tuntuu, että tosi moni haluaa olla yrittäjä, moni haluaa menestyä, siis sehän on ihan niin kuin tosi yleistä, mutta sitten kuinka moni on oikeasti valmis tekemään aivan kaikkensa, jotta he saavuttaa sen oman tavoitteensa. Ja mä oon huomannut, että me ihmiset aliarvioidaan usein sitä, mitä se vaatii ajallisesti, rahallisesti, ihan kaikilla tavoin, ja mitä se mun kohdalla vaati konkreettisesti, sen lisäksi, että mä olin nyt tehnyt sitä päivittäistä mindset-työtä, ja sen lisäksi, että mä olin nyt asettanut ne tavoitteet sinne, huomioiden nytten niin kuin se taustatarina on se, että vielä 2022 ensimmäinen kuukausi liikevaihto tammikuussa oli mulla 2600 €, ja sekin oli vielä tappiollista, koska mulla oli kaikkia menoja mun yrityksessä, ja silloin mä tein koko ajan sitä mindset-työtä, ja mun tavoite oli silti päästä sinne 100 000 kuukausi, ja mä uskoin siihen, että mä todellakin voin sinne päästä. Mulla oli tavoitteena päästä sinne 1,5 vuoden päästä, mutta mä pääsinkin sinne paljon nopeampaa itse asiassa vielä, mikä on niin kuin mielenkiintoinen juttu. Mutta siinä niin hetkessä sitten, mitä se vaati, niin mä olin yrittänyt monia keinoja, ja voin palata niihin jossain muissa videoissakin, että mitä ne keinot konkreettisesti oli, mutta siinä kohtaa silloin mä en saanut sitä yhtä juttua siinä myynnissä onnistumaan, ja sitten mä kaiken researchin ja muun seurauksena löysin sellaisen ohjelman, mistä mä saisin sen puuttuvan palasen itselle, niin mulla oli niin kuin lähes kaikki valmiina, mä olin valmis niin kuin nytten menestymään sillä mun uudella premium-ohjelmalla, mitä mä olin siinä kohtaa luonut, mutta mulla puuttui sieltä se myynnin palanen. Ja
silloin sitten, kun mä sain kuulla, että tämä valmennusohjelma maksaa 15 000 dollaria, niin, ja mä pystyn maksamaan sen 3 osassa, mulla oli siinä pari päivää aikaa miettiä, haluanko mä tarttua tähän tarjoukseen, tämä oli se, mitä se myyjä mulle antoi. Siinä oli niin kuin mulla selkeänä, että mä saisin sen ekan erän maksettua mun edellisen tilikauden voitosta, mitä oli yrityksen tilille jäänyt. Sitten toinen erä. Siitä mulla oli silleen, että mä voin kaikista, jos mä osaan mun luottokortin niin kuin mieheltä lainaa ja niin kuin kaikki mahdolliset, niin mä saan kyllä sen vielä sen toisenkin 5 000 erän kasaan. Mutta sitten se kolmas erä, mulla ei ollut hajuakaan, että miten mä saisin sen maksettua. Ja sitten tää oli niin kuin se lähtökohta tehdä sitä päätöstä, että jos mä meen tähän mukaan, niin mun on pakko onnistua. Ja mun on pakko onnistua tämän ohjelman aikana, mitä se oli se 3 kuukautta. Ja mä tein sen päätöksen, että mä otan sen riskin, mä meen siihen. Ja se oli tosi jännittävää, mutta 10 päivässä, kun mä olin selkä seinää vasten, niin mä olin saanut jo mun omalla uudella myynnillä sen yli 15 000 euroa kasaan ja sen koko investoinnin takaisin. Ja siitä se lähtikin sitten ja mun ensimmäinen kuukauden aikana tehty 60 000 myynnissä oli jo pian rikki. Ja siis se oli aivan uskomaton tunne ja mä olin niin kiitollinen, että mä uskalsin tehdä sen riskin, koska yrittäjyshän on sitä, se on taloudellisen riskin ottamista. Ja ethän sä voi edes olettaa, että sä tietäisit, miten joku asia tehdään, jos et sä sitä aikaisemmin tehnyt. Ja mulla se oli tää pieni puuttuva palanen, mikä sieltä puuttui, jotta mä sain sen koneiston kunnolla käyntiin ja sen yritystoiminnan kasvuun. Käytännössä, miten toi myyntiprosessi meni, niin mä tein someen julkaisuja, jotka toi mun suuntaan liidejä. Mä sovin niiden liidien kanssa myyntipuheluita. Mulla oli niitä myyntipuheluita mun kalenterissa täynnä 8-4 välillä. Ja siis se oli yksinkertaisuudessaan, millä sitä alkoi sitä myyntiä tulemaan. Ja se homma lähti räjähdysmäisesti kasvuun. Mutta koska noi on niitä juttuja, mitä ennen jotenkin on jopa vältellyt ja on vaan niin kuin tehnyt kaikensa, että ei tarvitse tehdä näitä tämmöisiä tylsiä juttuja. Ja mä huomasin, että ne onkin se avain siihen menestymiseen. Vuoden alussa mä keskityin rakentamaan ja luomaan sen oman tuotteen, eli mikä se on, kenelle se on, millä hinnalla. Ja mä ymmärsin siinä kohtaa, että sen kannattaa olla siellä premium-hintaluokassa, koska se myöskin mahdollistaa nopeampaa tämän tiimin kasvattamisen ja tekee tästä bisneksestä silti tuottoisaa. Myöskin yksi iso oivallus, mitä mä silloin tein, oli se, että kannattaa keskittyä vain yhteen tuotteeseen kerrallaan vähintäänkin. Ja muutenkin musta tuntuu, että jatkossakin mulla ei ole mitään hinkoa ja halua tehdä mitään 10 tuotteita, vaan keskittyä tähän yhteen. Toki ajat voi muuttua, mutta niin kauan kuin tämä toimii, tämä myynti toimii, niin mä haluan keskittyä sen yhden tuotteen ja palvelun kehittämiseen, parantamiseen, jotta yhä useampi asiakas meillä saisi sillä huipputuloksia jatkossakin, plus sitten, että sitä olisi helppo myydä. Mihin mä keskityin oli yhteen tarjoukseen, eli offeriin. Mulla on yksi asia, mitä mä olen myynyt, joka sitten mahdollistaa sen, että mä oon vaan markkinoinut myös yhtä asiaa, ja sitten mulla on yksi tuote, mikä siellä kaiken takana on ja mitä nyt ollaan markkinoitu ja myyty. Hyödynnä sitä, että sä oot vasta-alkaja. Mä oon tehnyt ihan tosi paljon myyntiä sillä, että mä oon itse myöntänyt, että mä oon alussa, mä oon vasta testaamassa tätä. Tää on pilotointia, tää on testimyyntiä, mitä ikinä, miten sä haluatkaan kutsua sitä. Mutta oon rehellinen siitä ja näytä, että sä oot aloittelija, koska se, mistä ihmiset ei arvosta, on, että sä esität asiantuntevampaa kuin sä edes olet, tai esität vanhempaa kuin sä edes olet, tai muuta, vaan ole rohkeasti sellainen kuin sä tällä hetkellä oot. Ja myös mä suosittelen ihan alkuun lähtemään semmoisesta kohderyhmästä liikkeelle, jotka pitää sua jo nyt uskottavana, koska aivan varmasti siellä on sellaisia, sä oot päässyt jo johonkin pisteeseen ja on ihmisiä, jotka pitää sua uskottavana. Ja tää on tapa, millä mä tein mun ensimmäisen 60 000 euron kuukausimyynnit. Mä myin sen testimyynnillä, eli mä testimyin mun nykyistä valmennusohjelmaa tai meidän yrityksessä, mitä tällä hetkellä mun tiimi pyörittää ja vetää. Tää oli se, mistä mä lähdin liikkeelle. Mun tavoite oli eka saada 5 testiasiakasta, yhtäkkiä niitä onkin noin 30. Siitä tosi räjähdysmäisesti tää yritys on nytten kasvanut. Myöskin mun tosi isot B2B, eli yrityspuolen asiakkuudet, on tullut juurikin tällä tavalla. Eli mä oon laittanut sähköpostia
sille potentiaaliselle asiakkaalle, että hei, mä olen lähdössä testaamaan tällaista uutta juttua, kiinnostaisiko kuulla lisätiedot, ja sitten sieltä on vastattu ja on pidetty puhelua, ja näin mä oon saanut isoja yritysasiakkaita, ja sitä kautta sitten aina kun sä saat sen ensimmäisen, niin on paljon helpompi saada seuraava. Mä päädyin oikeastaan vähän jopa vahingossa myymään premium-valmennuksia. Mä päädyin sen tekemään sellaisessa tilanteessa, missä mun yritys oli yli 7000 euroa tappiolla ja mun oli vaan pakko saada äkkiä rahaa yritykseen, että mä pystyn jatkaa sitä. Mä en ollut nostanut itselleni edes palkkaa siinä kohtaa. Mulla oli kipeä tarve saada äkkiä rahaa firman kassaan ja sitten mä aloin miettimään, että miten mä sen tekisin. No, helpoin keino, mitä mä keksin, oli luoda jotain kallista, tuottaa tietenkin se arvo sille asiakkaalle ja myydä muutama sellainen ja sille mä saisin taas yrityksen kannattavaksi. Ja sitä kautta mä päädyin tekemään tosi isoille yrityksille yritysmyynnin kautta tällaisia premium-palveluita. Se oli oikeasti tällaisen vahingon kautta, kun mä ymmärsin sitten, että tämähän oli se keino, millä mun olisi tietenkin pitänyt heti alusta asti aloittaa mun koko yritystoiminta. Ja nyt jos mä tekisin kaiken ihan alusta lähtien uudelleen, niin mä ymmärtäisin sen, että mun kannattaisi lähteä nimenomaan sieltä premium-hinnattelusta, luoda sillä tavalla kannattava business ja sitten vasta miettiä, että otanko mä siihen jotain edullisempia tuotteita rinnalle, joita mä voin myydä sitten toiselle asiakaskunnalle. Ennen kuin sä lähdet tekemään yhtään mitään sisältöä ja miettii, että okei, no mitä mä laitan sen valmennukseen, niin mieti se offeri ja se tarjous. Mieti, että kenelle se on, millaisessa tilanteessa tämä ihminen on ja mikä on se konkreettinen lopputulos, mitä sä voit luvata siihen verkkovalmennukseen osallistuville tyypeille. Se on oikeasti ihan äärimmäisen tärkeää, että sä uskallat laittaa jonkun konkreettisen lupauksen. Oli se aihe sitten hyvinvoinnin puolella tai millä tahansa alalla, mihin sä lähdet sitä verkkovalmennusta tekemään, niin tärkeää, että se on konkreettinen se lopputulos. Ja meidän valmentaja Smart Mentoringilla Head Coach Hanna usein puhuu siitä, että sun ei tarvikaan viedä sitä ihmistä sinne aivan ultimaattiseen lopputulokseen, vaan riittää, että jos sä mietit, että se ihminen, se sun ihana asiakas on hyppää junan kyytiin, siinä on niitä pysäkkejä, niin se riittää, että sä viet sille sun verkkovalmennuksella sen sinne yhden pysäkin pidemmälle, ja sitten siitä taas voidaan jatkaa sitä matkaa, koska useat semmoiset isot muutokset esimerkiksi vaatii vuosien ajan työskentelyä ja tekemistä, mutta nyt meillä on tärkeintä se, että tällä verkkovalmennuksella on selkeä aika ja siinä ajassa on joku lopputulos, mihin päästään, mutta sen ei tarvitse olla se lopullinen lopputulos, vaan sen pitää olla konkreettinen ja askel eteenpäin siinä sun ihanen asiakkaan tilanteessa. Mutta mitä mä sanon aina meidän maksaville premium-asiakkaillekin on, että toivominen ei ole strategia ja haluaminen ei ole suunnitelma. Mutta millainen hyvä suunnitelma sitten voisi olla lisäämään ja kasvattamaan sun myyntiä ennustettavasti kuukaudesta toiseen? Aivan alkuun sulla täytyy olla selkeä käsitys siitä, mitä sä myyt. Mä oon ollut itsekin siinä tilanteessa, että se ei ole ollut mulle selkeää, vaikka se tuntuu todella itsestään selvältä asialta, että totta kai sulla pitäisi olla selkeänä se, mitä sä myyt, mutta silti mä tiedän monia yrittäjiä, jotka niin kuin myy esimerkiksi osaamista erityisesti asiantuntijabisneksessä, mutta heillä ei ole selkeää tuotetta, tuotteistettua palvelua, mitä he myy ja mitä heidän tavoitteena on saada myytyä. Eli myydään esimerkiksi niitä omia tunteja, otetaan vastaan erilaisia tarjouspyyntöjä ja erilaisia keikkoja, mutta se ei todellisuudessa ole vielä ihan selkeänä, että mikä se on se asia, mitä tässä ollaan myymässä. Ja mä itse kannatan sitä, että sä tuotteistat sen sun osaamisen selkeäksi konkreettiseksi tuotteeksi ja hinnoittelet sen premium-hintaluokassa. Olit sä alussa tai olit sä kokeneempi konkari, niin mä suosittelen tätä jokaiselle asiantuntijayrittäjälle, koska silloin, vaikka sä olisitkin alussakin, niin sä saat paljon paremman kokemuksen, koska jos asiakas maksaa sulle premium-hinnan, niin sä pystyt työskentelemään hänen kanssaan paljon tiiviimmin, tuoden sitten niitä todellisia arvokkaita tuloksia sen ihmisen elämään, oli se sitten millä alalla tahansa. Tämän takia mä itse suosittelen sitä, että kun sä mietit eka, että mitä sä myyt, niin sit sä myös mietit sen hinnoittelun, että se olisi siellä premium-hintaluokassa. Ja mitä mä tarkoitan sillä premium-hintaluokalla, niin lähtien 2000 eurosta ylöspäin. Sitten kun sulla on selkeä käsitys siitä, mitä sä myyt, kenelle sä myyt, millä hinnalla ja toivottavasti sillä premium-hinnalla, niin sitten sä tarvit vaan yksinkertaisen myyntiprosessin, jolla sä tiedät saavasi asiakkaita, kun sä teet tietyt toistot ja suoritukset
päivittäin, viikoittain ja kuukausittain. Ja tällä tavalla sä saat sen ennustettavuuden siihen sun yritystoimintaan. Sun ei tarvi arvoutella sitä, että tuutko sä saamaan ensi kuussa tai kahden kuukauden päästä asiakkaita, kun sulla on selkeä myyntiprosessi ja systeemi paikallaan sun toiminnassa. Esimerkkinä mä oon kuvannut sellaisen selkeän kaksivaiheisen myyntiprosessin todella tarkasti palasteltuna täällä kanavalla aikaisemmin, joten klikkaa tuo video katseluun heti tämän videon jälkeen, jos sua vielä kiinnostaa tietää sitten tarkemmin siitä, että millainen voisi olla hyvä myyntiprosessi premium-palvelun myymiseen esimerkiksi. Myynti on siinä mielessä ihan täysin numeropeliä, eli jos sä huomaat, alat tunnistaa, kun sä teet toistoja ja teet sitä sun myyntiprosessia vaan päivästä toiseen, ja sä alat huomata, että esimerkiksi vaikka 10 keskustelusta, mitä sä käyt sun ihan asiakkaiden kanssa, sä saat aina yhden asiakkaaksi, niin mitä todennäköisemmin, kun sä teet 20 keskustelua, niin sä saat sieltä 2 asiakasta. Mä en edes tiedä, kuinka paljon mulla olisi jäänyt myyntiä tekemättä, jos mä en olisi itse tarjonnut mun palveluita, laittanut ihmiselle viestiä ja kysynyt tarvikseen apua. Tää on myöskin se keino, mitä mä edelleen itsekin käytän viikoittain ja päivittäin. Minä ja mun tiimi, me tehdään sitä, että me kontaktoidaan meille potentiaalisen näköisiä asiakkaita ja katsotaan sitten siitä, että mitä siitä tulee. Tää on asia, mistä ehkä ei tuoda ihan hirveästi esille, mutta tää on se keino luoda tilaisuuksia ja luoda sitä menestystä itse itselleen. Mä oon itse tosi huono siinä, että mä jäisin odottelemaan jotain tulevaksi, vaan jos mä haluan jotain, niin mä haluan sen nyt ja sitten mä teen sen tarvittavan työn päästäkseni siihen. Jos se sun palvelu koskee yhtä näistä 3 alueesta, eli sä kasvatat joko ihmisen varallisuutta, tai sä parannat ihmisen terveyttä, tai parannat tämän ihmisen ihmissuhteita, nämä on sellaisia universaaleja ongelmia, jotka ei tule koskaan häviämään. Ja se tarkoittaa sitä, että jos sä pystyt näissä aihealueissa auttamaan toisia ihmisiä, niin sulla tulee aina olemaan töitä. Siis se ei tule koskaan loppumaan. Mitkään robotit ei voi näitä korvata. Se on oikeasti todella vapauttavaa, kun sä pääset sen kokemaan ja ymmärtämään, että oikeasti sä osaat tehdä ensinnäkin rahaa ja sä osaat tuottaa toiselle ihmiselle semmoista arvoa, että hän myöskin pystyy muuttamaan omaa elämäänsä sun avulla, niin se jos joku on merkityksellistä tässä premium-myynnissä. Ja se on syy, minkä takia mä kannustan siihen, minkä takia mä haluan, että myöskin sinä teet sen päätöksen lähteä premium-palvelun tuottajaksi tai premium-valmentajaksi, koska mä oon itse nähnyt sen niin monesti. Tähän oikeastaan vielä kokemuksena meidän eräs asiakas, joka myi aikaisemmin alle 10 € hintaista palvelua. Ja kyllä, siis aivan tosi halpaa. Hänellä oli siis niin isoja mindset-ongelmia siinä, että hän ei niin kuin uskaltanut pyytää sitä kalliimpaa hintaa. Se johti siihen, että hänellä oli just monta rautaa tulessa, teki monia eri asioita, oli monia somekanavia, oli monia eri palveluita. Silloin kun sulla on se aikakin menee näille kaikille eri asioille, silloinhan hän ei pystynyt oikeastaan saamaan mistään isoja tuloksia, että hän edes olisi pystynyt oikeasti kannattavaa bisnestä tekemään. Se muutos on niin iso, kun yhtäkkiä saat yhdestä asiakkaasta jo sellaiset tulot sun yritykselle versus sitten, että sä myyt sitä jotain alle 10 tuotetta ja koetat saada siihen sitä massaa, mikä on oikeasti paljon vaikeampaa kuin saada se yksi asiakas sillä reilulla 1 000 €. Ja nyt mä tiedän, että hän on nostanut siitäkin jo tuplahinnat, jos mietitään, että meillä on parhaimmillaan myydään oikeasti 10 000 palveluita. Miten iso merkitys sillä olisi sun taloudelliselle tilanteelle, että sulla olisi tällaiset keinot kasvattaa sun bisnestä tällä tavalla? Todellisuudessa on helpompi myydä yksi tai muutama premium-valmennus tai premium-palvelu kuin 100 halvempaa valmennusta. Ja mä en tiedä, mistä se oikein kumpua. Onko se sitä epävarmuutta, kun sä et uskalla pyytää sitä hintaa, mutta koska mäkin luulin niin, että mun olisi helpompi myydä vaikkapa 50-100 tuotetta kuin 5 2 000 tuotetta. Itse kokemuksen kautta voin sanoa, että se todellakin on helpompi löytää ne 5 asiakasta sille 1 000 tuotteelle kuin saada 100 ihmistä ostamaan sun 100 tuote. Ihan lähtökohtaisesti, miksi se on parempi ja helpompi tapa aloittaa, on se, että sä et tarvi mitään 1000 someseuraajia, jotta sä pystyt aloittaa etsimään niitä 5 potentiaalista asiakasta. Ja mä itse tein silloin yrityksen alkuvaiheessa tämän ihan just toisinpäin, eli mitä mä tein oli se, että mä aloin kasvattamaan mun ilmaista urayhteisöä, Career Girl-urayhteisöä,
Ja mä aloin tekemään sitä somemarkkinoinnin kautta, mihin mä käytin paljon rahaa, eli siis maksettua mainontaa, Facebook-mainontaa, Instagram-mainontaa. Mä kasvatin mun uutiskirjelistaa ja mä tein tosi paljon asioita ennen kuin mä olin saanut yhden yhtään myyntiä edes tehtyä. Mä olin maksanut ulkoistetuille asiantuntijoille, jotka auttoi mua siinä. Tää kaikki tapahtui ennen kuin mä sain sitä rahaa tavallaan takaisin. Jos mä aloittaisin alusta ja se oppi, minkä mä tästä sain, oli ehdottomasti se, että mun kannattaisi ennemmin eka saada ne rahat ja sitten maksaa ja panostaa näihin muihin juttuihin. Sä itse päätät, että oletko sä yrittäjänä Pirkka vai Chanel vai onko se IKEA-huonekalu vai se design-huonekalu. Eli nämä on tällaisia niin kuin brändäysasioita myöskin. Kun on lähdetty luomaan vaikka jotain IKEAn kaltaista yritystä, niin ei ne ole varmastikaan koskaan edes ajatellut, että siellä tultaisiin myymään jotain tosi luksus-premium-tuotteita, vaan niiden tuottajat ja niiden myyjät on sitten ihan eri yrityksiä. Eli sä itse, kun sä lähdet perustamaan yritystä, niin se on sun oma valinta, että mille kohderyhmälle sä haluat tehdä sitä sun palvelua. Käytännössä sen sijaan, että sä miettisit, että mä oon nyt aloittelija tai en oo vielä niin kokenut, niin sehän on susta itsestäsi vain kiinni, että haluatko sä brändäytyä, haluatko sä niin kun hankkia niitä asiakkaita sieltä edullisemmasta hintaluokasta vai sitten sieltä premium-hintaluokasta. Ja yleisin virhe, mitä mä näen, että tähän liittyy, on juurikin se, että jotenkin ajatellaan sitä, että mulla pitää olla jotkut tietyt meriitit tai mulla pitää olla se joku tietty vuosimäärä niitä, sitä kokemusta ennen kuin mä pystyn olla mikään premium-palvelun tuottaja edes. Nämähän on oikeasti enemmän uskomuksia kuin mitään faktoja. Ja jos sä tarvit jotain todisteita, että se onnistuu, niin tässä on yksi todiste siitä, että sä pystyt tehdä sen ilman yliopistotutkintoa tai ilman 10 vuosien kokemusta. Ja mulla on myöskin satoja kokemuksia nytten myöskin meidän omista asiakkaista. Toki siellä on tosi eri taustalla lähteviä yrittäjiä, mutta mä näen sen siellä, että se on mahdollista tehdä se päätös ja oikeilla askelilla tulla premium palveluntuottajaksi. Eli se oppi nyt tässä ehdottomasti on se, että sinä päätät, että mitä sä haluat ja minkälaisia palveluita sä haluat sun yrityksellä tuottaa ja kenelle sä niitä tuotat. Kun sä saat itse nopeampaa niitä tuloksia, niin silloin sä pystyt helpommin myöskin sitten jättää ne sellaiset B-vaihtoehdot ja oikeasti nähdä sen sun bisneksen kasvun paljon selkeämmin ja kirkkaammin, kun sä keskityt siihen, että sä saat sen strategian, sen myyntistrategian, markkinointistrategian, kaiken toimimaan sille sun premium-valmennukselle, ja sä saat tasaisesti vaikkapa jopa 5-numeroisia viikkomyyntejä, mikä tarkoittaa siis yli 10 000 euron viikkomyyntejä, ja kun sä pääset tällaiselle tasolle, niin se on niin kuin myöskin sun itsesi ja sun yrittäjyyden kannalta todella voimaannuttavaa, ja mä oon nähnyt näitä muutoksia niin useita nyt meidän asiakkaiden kautta, kuinka he on menneet sieltä halvasta sinne kalliimpaan, ja se on muuttanut heidän elämän. Ja näin kävi myöskin mulla, koska mulla ei ole enää semmoista huolen häivää siitä, ettenkö mä tietäis, että jos mä tarvisin rahaa, niin ettenkö mä sais sitä, koska mulla on ne strategiat ja ne prosessit siihen, että miten mä sen teen, miten mä hankin rahaa mun yritykselle, ja kun mä tiedän vielä sen mallin sille, että miten mä luon tällaisen kalliimman tarjouksen, niin munhan ei tarvi enää stressata siitä, että mä en saisi enää rahaa yrittäjän uraani aikana. Mä voin kertoa, miten mä itse sain mun ensimmäiset somemanagerointiasiakkaat. Ja se tuli sillä tavalla, että mä itse menin tapahtumiin, tapasin siellä niitä ihmisiä, ketä mä halusin kontaktoida, kenet mä halusin mun asiakkaaksi, kenen kanssa mä halusin työskennellä. Ja mä lähestyin heitä siellä, pyysin puhelinnumeroa, ehdotin tyyliin WhatsAppissa tapaamista, tapasin ja lähetin sen jälkeen sähköpostilla mun ehdotuksen ja tarjouksen. Ja se oli näin yksinkertaista. Ja käytännössä tämä meidän nykyinen myyntiprosessi, joka mun yrityksessä on tällä hetkellä käytössä, kun me tehdään yli 100 000 euron kuukausimyyntejä, niin se on käytännössä oikeastaan aika hyvin samantapainen prosessi, mutta kaikki tapahtuu etänä, me ei mennä tapahtumiin, vaan me löydetään meidän asiakkaat sosiaalista mediaa hyödyntämällä. Mutta tämä, kun mä hain niitä mun ekoja asiakkaita, tapahtui vuonna 2017, joten silloin ei ollut vielä ollut pandemia, ei ollut mitään tällaista, jolloin sitten ne live-tapahtumat oli myös yksi iso osa sitä mun asiakashankintaa. Mutta jos sä mietit nytten, niin
mieti sun nykyisiä verkostoja, mieti sun kavereita, kysy sun tuttujen tutuilta, mieti, onko jotain tapahtumia, mihin sä voisit mennä, mistä niitä ihmisiä löytyisi, jotka vois tulla sulle ensimmäiseksi asiakkaiksi. Eli tässä kohtaa nytten sä vaan teet sen työn, mitä se vaatii, jotta sä saat ne sun ekat asiakkaat. Sanon aina esimerkiksi mun omille asiakkaille, että sä et voi valittaa tuloksesta, jonka eteen sä et ole tehnyt sitä tarvittavaa työtä. Ja mun oma myyntivalmentaja muun muassa sanoo mulle aina, että mitä enemmän sä tarjoat sun palveluita, sitä enemmän sä tuut tekemään myyntiä. Ja tää on vaan niin totta ja niin voimakasta myöskin. Ja mikä niin kun auttaa sua ehkä nytten sitten pääsemään yli tästä tyrkyttämisen tunteesta tai siitä, että sä välttelet myyntiä, koska sä koet, että se on jollakin tapaa negatiivista, niin mua on auttanut semmoinen ajatus, että mä mietin, että jokainen meistä on sen oman tarinansa sankari. Ja nyt, jos sä ajattelet sitä, että sä laitat jollekin viestiä ja ehdotat jotain ja tapaamista tai esimerkiksi kerrot, millä tavalla sä voisit auttaa häntä saamaan parempia tuloksia jossain tai auttaa häntä hänen tilanteessaan pääsemään jostain ongelmasta eroon, niin jos sä mietit sitä sen toisen näkökulmasta ja hänellä on todellisuudessa se ongelma, mitä sä kuvailet ja mihin sulla olisi nyt ratkaisu, niin tää ihminen hän on niin kun aivan super innoissaan siitä, että hei, joku tietää, mitä mä koen ja että mulla on tää ongelma, mihin mä oon etsinyt ratkaisua, mä en löytänyt sitä ja nyt joku tulee ja tarjoaa sitä mulle. Eli sehän on hänen elämässään semmonen niin kun wow-hetki, että ei vitsi, mä todellakin haluan apua tältä ihmiseltä, joka ymmärtää mua ja mun ongelmaa. Tää sama pätee siihen, että jos sä mietit nyt itseäsi omasta näkökulmastasi ja sulla on nyt joku tosi kova ongelma, sä voit miettiä nyt päässäsi vaikka, että okei, että mikä olisi semmoinen ongelma, että sä olisit enemmänkin kiitollinen, että jos joku tulisi ja sanoisi, että okei, mä voin korjata sen tässä tää tarjous ja maksat tämän verran ja sulla ei ole enää sitä ongelmaa sen jälkeen. Sä et todellakaan olisi vihainen sille ihmiselle, joka tulee ja poistaa sen sun ongelman, vaan sä olisit ikuisesti kiitollinen. Joten sen takia tietenkin kaikkihan päätyy siihen, että sulla pitää olla jotain, jolla on todellista arvoa ja joka oikeasti auttaa jotain ihmistä parantaa se omaa elämäntilannettaan. Ja kun sulla on se mietitty ja selvitetty kohdallaan, niin silloin kun sä teet sitä myyntiä, niin ei ole mitään syytä, miksei sun kannattaisi sitä tarjota, vaan mahdollisimman monille juurikin hyödyntää sitä volyymiä ja määrää, koska siellä aina on niitä, jotka ovat niin otettuja siitä, jotka tarvii sitä apua ja jotka tulee sitten kiitellen sulle asiakkaaksi ja maksaa sen, mitä sä pyydät, jotta he saa sen ongelman ratkaistua. Mä oon myöskin kuullut paljon kokemuksia siitä, kuinka sellainen, että joku ei ole tehnyt sitä myyntiä jossain tilanteessa, missä se olisi nyt vaan pitänyt tehdä, niin on myös tosi inhottavaa sille asiakkaan näkökulmasta. Jos sä mietit, että sä oot ostamassa jotain, sä niin kuin haluat nyt joltain jotain apua, ja sit sä näet silmin nähden, kuinka kiusaantunut se henkilö on. Sä oot voinut itsekin olla tämmöisessä tilanteessa, missä toinen ei vaan niin kuin jostain syystä ole halunnut sitä myyntiä tehdä ja klousata ja tarjota ja niin kuin sanoa, että okei, tässä se on tää hinta ja näin. Ota tai jätä. Ja silloin se voi luoda enemmän sitä painetta ja jotenkin sitä semmoista ikävää negatiivista tunnetta sille asiakkaalle, kuin sitten, että sä myyjänä vaan nyt tekisit, mitä sun kuuluu tehdä, eli myyt, tarjoat ja klousaat sen myynnin. Koska on parempi saada vastaukseksi joo tai ei, ja silloin sä ainakin tiedät, vaikka sä saisit ei-vastauksia, niin sä tiedät, että sä oot sentään tehnyt, sä oot kysynyt sen sijaan, että sä saisit vastaukseksi ehkä tai en mä tiedä, tai sulla ei ole mitään vastausta, koska silloin ne ei ainakaan ole myöskään klousattuja kauppoja. Siinä vaiheessa, kun sulla on selkeänä se, että sulla on se tarjous luotuna, sulla on se runko luotuna sille verkkovalmennukselle, niin aletaan myydä sitä. Eli meillä on tavoitteena saada ensin muutama asiakas sille, jotta me nähdään, että täällä on kysyntää, ennen kuin me aletaan tekemään sitä verkkovalmennusta. Ja mä oon käyttänyt tätä strategiaa oikeastaan aina, kun mä oon tehnyt verkkovalmennuksia, ja se on toiminut tosi hyvin. Eli mitä mä tarkoitan sillä on se, että sä ennakkolanseeraat, ennakkomyyt, ennen kuin sä alat tekemään sitä sisältöä, koska siinä tapauksessa, että ei sulle tulisikaan yhtään maksavaa asiakasta, niin sä et ole siltikään tuhlannut yhtään aikaa tehdä jotain työtä, mikä ei tuota ollenkaan tulosta ja mitä ihmiset ei halua ostaa. Ja siinä on myöskin toinen syy, mä kerron sen kohta, mutta mä ensin haluan kertoa vielä toisen skenaarion, eli jos sitten käviskin niin, miten mulle esimerkiksi kerran on käynyt oikeasti, että mulla tuli siihen asiakkaita, mutta niitä tuli niin vähän, että mä en nähnyt järkeä jatkaa sen verkkovalmennuksen tekemisessä, niin mä palautin niille ihmisille ne rahat ja aloin sitten kehittelemään jotain uusia juttuja ja sitten lanseerasin seuraavalla kerralla sellaisen jutun, mille oikeasti mä sain heti
myyntiä. Mitä tulee sitten tähän myyntiin, niin mentäessä tällaiselle hintaluokalle, että se sun verkkovalmennus itsessään maksaa jo 5000 euroa, niin mä suosittelen, että se myynti tapahtuu myöskin puhelimitse. Eli sulla on joku kontakti, sen ei tarvitse edes tapahtua tavallisen puhelimen kautta, vaan se voi olla vaikkapa videotapaaminen Zoomissa, Teamsissa, mitä näitä ikinä onkaan. Ja että sä sitä kautta pääset oikeasti näkemään ensinnäkin myös, että onko tämä ihminen nyt sellainen, jolle tämä verkkovalmennus sopii. Ja sitten sä pystyt siinä puhelimessa tekemään sen tarjouksen siitä ja myymään sen sille sun ihanne asiakkaalle. Ja sä saatat nyt säikähtää, että no mutta eihän tämä ole mikään verkkovalmennusbisnes, jos mä joudun nyt itse vielä ottamaan jotain puheluitakin asiakkaashankinnan varmistamiseksi, mutta mun kokemuksen mukaan, kun puhutaan tällaista premium-palveluista, niin ihmiset arvostaa sitä, että heillä on se henkilökohtaisuus heti sieltä alusta asti ennen edes ostopäätöksen tekemistä, ja myöskin sitten sä tuut oppimaan siinä niin paljon enemmän siitä sun ihana asiakkaasta, kun sä oot vasta tekemässä sitä, ja sä opit tekemään siitä paremman sit sun verkkovalmennuksesta, mutta myöskin siitä myynnistä ja kuinka sä myyt sitä. Se on se kaikki myynti automatisoituvissa lopulta. Elikkä kun sä oot saanut 5-10 asiakasta tällaisen puhelun avulla esimerkiksi, niin sä voit aivan hyvin myydä jopa Instagram DM:ssä, voi kuulostaa hullulta, mutta mä oon tehnyt, eli siis viesteillä, sähköposteilla. Meillä on tiimissä eräs, joka on myynyt sähköpostitse yli 25 000 euron arvoisia paketteja. Eli sä voit jättää sen puhelun pois, tai sitten sä voit tehdä kuten mä oon tehnyt, eli mulla on myyntitiimi, joka ottaa näitä puheluita mun puolesta. Heille maksetaan provisio pohjaisesti, eli ainoastaan siitä tuloksesta, jota he tekee sillä omalla myyntityöllään. Ja kuinka sä pääset alkuun nyt siinä, että sä saat sitten niitä puheluita ja saat sitä myyntiä sille sun verkkovalmennukselle, niin julkaise someen sellainen etsin-postaus. Eli etsin piip kaltaisia ihmisiä, jotka haluat päästä piip lopputulokseen seuraavien piip-viikon aikana. Jos olet tällainen henkilö, kommentoi alle, niin annan lisätiedot. Ja sitten sä voit siellä lisätiedoissa kysellä vähän tarkemmin vielä, onko tämä just sun ihana asiakas sopia sen puhelun, ja sitä kautta sitten klousata näistä ensimmäiset asiakkaat. Sä saatat nyt miettiä, että no, mutta mitä nyt sitten, miten mä voin ottaa ensimmäisiä asiakkaita, kun mulla ei edes ole vielä koko verkkovalmennustakaan, niin se juju onkin siinä, että sä laitat sen sun verkkovalmennuksen aloituspäivän tulevaisuuteen, ja sitten kun sulla on se aikaväli siinä saada ne asiakkaat, ja sitten se aloituspäivä on vaikkapa muutaman viikon päästä tai seuraavan kuun alusta, jolloin sitten te lähdette yhdessä tekemään sitä matkaa, plus sulla on aikaa tehdä sitä valmennusta ennen kuin ne ihmiset aloittaa siinä. Ja sitten mitä tapahtuu, sä voit viikko viikolta laittaa sitä materiaalia pikkuhiljaa ulos, ja sä voit viikko viikolta tehdä sitä samaan aikaan, kun ne sun ensimmäiset asiakkaat käy sitä verkkovalmennusta läpi. Usko pois, se on oikeasti järkevin tapa luoda verkkovalmennus tällä tavalla niiden ensimmäisten asiakkaiden kanssa samaan aikaan työskennellessä, koska tällä tavalla sä tuut luomaan lopulta prosessin ja semmoisen valmennusrungon, jolla todellakin asiakkaat saa tuloksia, koska sä et välttämättä voi sitä millään tavalla itse ennakkoon määritellä, että miten jotkut ihmiset etenee siinä ja mitä he tarvii, jotta he saa sen lopputuloksen, koska tämä aihe luultavasti, jos sä oot siinä itse asiantuntija, on sulle niin itsestäänselvä, ja sieltä voi herätä semmoisia kysymyksiä, mitä sä et ollut edes tullut ajatelleeksi, että sun pitää ottaa huomioon. Ja sen sijaan, että sä oot koko ajan menet sinne taaksepäin ja korjailet niitä matskuja, niin tällä tavalla, kun sä teet niitä just samaan aikaan niiden sun ensimmäisten asiakkaiden kanssa, niin sä tuut todellakin oikeasti säästämään sun itseltäsi työaikaa. Nyt kun puhutaan tällaista 5 000 verkkovalmennuksesta, niin mä suosittelisin, että siinä olisi sille asiakkaalle se one-to-one tuki sen verkkovalmennuksen lisäksi koko sen valmennuksen ajan läsnä. Elikkä se, että sä viet henkilökohtaisesti kädestä pitäen sen asiakkaan sen sun verkkovalmennuksen läpi, sillä tavalla sä pääset itse varmistamaan, että se asiakas todellakin pääsee siihen lopputulokseen, plus hän saa sen niin kuin rahan arvoisesti sitä arvoa itselleen siitä, että joku työskentelee todellakin hänen kanssaan koko ajan. Ja mitä siihen voi myöskin lisätä ja mitkä tuo sulle sitä arvoa itsessään, on esimerkiksi live-puhelut. Sä voit ottaa vaikka kerran viikossa tai joka toinen viikko sun asiakkaiden kanssa puheluita ja ottaa sinne vaikka kaikki asiakkaat kerralla, jolloin he saa sen henkilökohtaisen tuen lisäksi vielä myöskin
ryhmän. Ja miten tämä henkilökohtainen tuki muuten kannattaa toteuttaa, on esimerkiksi jonkinlaisen viestikanavan kautta, jossa sä pystyt antaa palautetta, antaa tsemppiviestejä ja tsempata sitä sun asiakasta menemään ja kulkemaan sitä verkkovalmennusta. Koska se tavallinen haaste, mikä verkkovalmennuksessa on, on sen lisäksi, että kun niissä on pieni hinta, niin sä et pysty tarjoamaan tällaista henkilökohtaista tukea, jolloin sitten suurimmalla osalla jää ne verkkovalmennukset oikeasti tekemättä, suorittamatta ja myöskin sen takia ne tulokset jää saamatta. Ja mitä tulee niihin valmennusvideoihin ja niihin materiaaleihin ja siihen valmennusalustaan, niin mä en liikaa stressaa sitä. Oikeasti alkuun voi päästä jopa luomalla sen verkkovalmennuksen vaikka yksityiseen Facebook-ryhmään, kyllä. Ja siellä sä voit jakaa sitten vaikka niitä sun live-tallenteita, mitä te olette yhdessä vaikka livenä tehnyt. Mä tiedän, että mullakin on asiakkaita, jotka on tällä tavalla myyneet omaa premium-valmennustaan. Ja se arvo kun ei tule siitä, että miten hieno verkkovalmennusalusta sulla on, vaan se, että se tieto auttaa heitä saamaan niitä tuloksia, mitä he on tulleet hakemaan. Nykyään varsinkin, kun kaikki tieto on saatavilla ilmaiseksi netistä, niin yhä tärkeämmäksi verkkovalmennuksissa tulee nimenomaan se, että siinä on se oikeasti se konkreettinen tuki, että ne viedään myös käytäntöön ne asiat, eikä se ole vain yksi lisätieto, jota sä olisit voinut katsoa jostain YouTube-videolta, kuten tästä, vaan se verkkovalmennus todellakin tähtää siihen, että niitä tuloksia konkreettisesti saadaan tekemällä niitä asioita. Kirja, joka muutti mun ajatusta siitä, että ennen mä ajattelin, että mulle riittää omakotitalo Espoossa. Se olisi tosi kiva, jos me sellainen joskus saatais mun miehen kanssa. Mutta mä luin The 10X Rule, Grant Cardonin kirjan, ja se oli se, mikä niinkun sai mut erityisesti ajattelemaan, että no miksi mä tavoittelisin sitä, mitä niinkun suuri osa tyyliin tavoittelee, miksi mä en vois mennä vähän pidemmälle, koska miksi ei, niin kuin, että minkä takia mä en tavoittelisi jotain, jos mulla on annettu tää elämä ja mahdollisuus tehdä se, niin why not? Mitä se moving the needle tarkoittaa, niin yrittäjinä meillä on mahdollisuus tehdä niin monia asioita, jotka pitää meidät kiireisenä ja saa meidät tuntemaan niin kuin me tehtäis paljon asioita. Mutta todellisuudessa moni asia ei vie meitä eteenpäin, vaan ne pitää sitä hommaa paikallaan, eli ne on ehkä semmoista niin kuin ylläpitävää tekemistä, ne pitää niin kuin tehdä ja näin, mutta se ei niin kuin vie sitä sun bisnestä eteenpäin. Ja yrittäjänä ja niin kuin tavallaan omistajana siinä sun yrityksessä sun pitäisi olla viemässä sitä hommaa eteenpäin, koska mä oon kuullut tämmöisen sanonnan, että sun yritys joko on kasvava tai sitten se on kuolemassa. Ja jos sä pidät vaan sitä hommaa paikallaan ja se pysyy niin kuin ennallaan, niin kuin jos mietitään ihan vaikka inflaatiota ja muuta ja sun homma pysyy, kaikki kuukausittaiset laskutukset ja muut on aina se sama, niin sähän todellisuudessa oot koko ajan niin kuin kuolemassa, menossa huonoin päin, mä en tiedä kumpaa suuntaan mun pitää näyttää. Mutta eli käytännössä, jos et sä kasva, niin sun toiminta on kuolemassa. Se on niin kuin se kuitenkin se pääpointti tässä. Ja nyt sitten, mitä ne asiat on, mitä esimerkiksi mä oon tehnyt ennen, ja ne oli juurikin näitä asioita, jotka ei ollut niin kuin moving the needle, eli ne liikuttanut sitä neulaa sinne kasvusuuntaan. Jos sä mietit nyt, että mikä se sun iso tavoite on, jos sä nyt oot lähtenyt ensinnäkin isontaan niitä sun tavoitteita, niin kuin tuossa ykköskohdassa, ja sit sä mietit, että mikä veisi sua kaikista isoiten liikuttaisi sua nopeiten sinne. Ja sä voit miettiä niitä asioita, mitkä ei ole tällä hetkellä ehkä edes tunnu siltä, että se voisi tapahtua huomenna. Mutta kun sä lähtisit tekemään työtä sen asian eteen, niin se voi tapahtua vaikkapa puolen vuoden päästä, vuoden päästä. Ja nämä on niitä asioita, jotka liikuttaa sitä sun tekemistä isosti eteenpäin. Mä oon tehnyt näitä asioita, mikä on nopeuttanut mun matkaa tähän hetkeen jo niin kuin vuosien varrella. Ja niitä on esimerkiksi ollut oman kirjan kustantaminen tai julkaiseminen Otavan kustantamana sivubisneskirja, tai sitten vaikkapa Career Girl podcastin tekeminen, joka ei ehkä heti sillä hetkellä, kun mä julkaisen ekan julkaisun, tuo mitään hirveätä seuraajamäärää, mutta sitä on myöhemmin sitten vaikka Audioland Awardsissa nostettu ehdolle ja muuta, että siis se tavallaan tuo sitä auktoriteettia minulle oman alani asiantuntijana tälleen pidemmällä tähtäimellä.
Ja nyt sitten mä mietin niin kuin itse paljon, mitä nämä asiat vois olla, ja mitä mulla tuli mieleen mun omiin tavoitteisiin nähden aikaisemmin, joskus yli vuosi sitten, kun mä oon tätä miettinyt ekan kerran tätä konseptia, niin oli esimerkiksi sellaiset jutut kuin isot mediajulkaisut, näkyy vaikka jossain TV:ssä, mä oon miettinyt jopa omaa TV-ohjelmaa, että siis sehän veisi mun juttu tosi nopeasti isosti eteenpäin, ja se on monilla asiantuntijoilla ollut se reitti, kun he on päässyt jonkin TV-ohjelmaan, niin heistä on tullut yhtäkkiä tosi isoja staroja siellä omalla alallaan. Tai sitten esimerkiksi päästä johonkin isoin julkaisun niin kuin lehden tai median kansikuvajuttuun, tai päästä pitää joku oma julkinen seminaari, tai tulla valituksi jossain vuoden yrittäjäksi, tai vuoden nuori yrittäjä, tai jotain muuta. Ja mä myöskin silloin kysyin tätä mun omalta aviomieheltä, ja hän sanoi, että hänen mielestään isoin juttu, mikä veisi mua eteenpäin eniten, olisi, että mä tekisin mun ekan miljoonan. Ja sitten mä oon tähdännyt siihen, että niin totta, toi on niin kuin, että ehkä mun kannattaa vaan keskittyä siihen sen sijaan, että mä koitan pitchata mun TV-ohjelmaa tuolla, koska sitäkin tein, mä niin kuin aloin pitchaamaan ja monille on sitä ehdottanut. Mutta nyt sitten se, että mä oikeasti aloin tähtäämään siihen miljoonaan, niin mä tiesin, että se aiheuttaa puhetta, se saa kiinnostuksen heräämään, ja mä tajusin sen myös itse, että näinhän se on. Mun mies on tosi fiksu, kiitos hänelle. Ja mä sitten oon sen jälkeen alkanut siihen panostaa ja tähtäämään, ja nyt siellä yli 100 tonnin kuukausissa, niin niitä voi laskea, niitä tarvii sen 10 putkeen, niin ollaan siellä. Eli tavallaan tää on ollut itselläni se keino, niin kuin siirtää sitä neulaa eteenpäin, kasvattaa mun yritystoimintaa ja keskittymällä ihan tähän laserifokuksen lailla, sanomalla kaikelle muulle ei, jos ei tämä edistä tätä mun tavoitetta, niin mä en tee sitä. Ja se on ollut yksi aivan tosi tosi iso mindset-muutos, keskittyä tähän sen sijaan, että mä keskityn kaikkeen sälään, mitä mä tein aikaisemmin, kuten sitä e-kirjoja ja podcastia ja joka kuukausi erilaisia verkkovalmennuksia, niin tähän keskittyen ja siinä apua vastaanottaen, niin tämä on mahdollistunut. Kun sulla on tosi selkeä kuva siitä, että ketä sä autat, niin kuin, että millainen ihminen se on, missä tilanteessa se on, tai millainen yritys se on, jos sä teet yritysmyyntiä esimerkiksi, mikä se yrityksen ongelma on, mitä ratkaistaan, ja sitten sulla on se lopputulos, jonka sä pystyt lupaamaan siinä, kun sä myyt sen sun valmennusohjelman tai palvelun. Kun me viedään sitä asiakasta sinne lopputulokseen, niin me annetaan niitä toimintasuunnitelmia sitä mukaan, kun hän suorittaa niitä aikaisempia toimintasuunnitelmia. Ja tämän mä oon nähnyt, että se toimii ihan loistavan hyvin. Meillä on esimerkiksi materiaalit meidän asiakkaille, jotka me annetaan, ja he suorittaa niitä tietyssä järjestyksessä, ja he ei mene eteenpäin ennen kuin he on suorittaneet sen aikaisemman. Mulla on valmennustiimi, jotka pitää huolta, antaa palautetta ja työskentelee henkilökohtaisesti myöskin silloin, kun niitä toimintasuunnitelmia tehdään, jotta ne ei jää tekemättä, jotta ne tulokset ei jää saamatta. Eli tällä tavalla mä voin todella itsevarmasti puhua siitä, että kun sä työskentelet esimerkiksi meidän kanssa, niin sä saat sen lopputuloksen. Mun oma kokemus on nytten useita somekanavia kokeilleena ja käyttäneenä, että sillä kanavalla ei niinkään ole väliä, jos sä teet sellaista sisältöä, joka ohjaa sun suuntaan niitä potentiaalisia asiakkaita eli liidejä. Ja tässä tapauksessa myöskin mä sanoisin, että esimerkiksi ei ole mitään todisteita, etteikö Instagramista voisi löytyä sulle tosi hyviä maksavia asiakkaita tai sieltä TikTokista. Meillä mun yrityksessä ollaan aktiivisimmin kokeiltu Instagramia, LinkedInia ja Facebookia nytten tänä vuonna, ja niistä ollaan joka ikisestä kanavasta saatu niitä maksavia asiakkaita, ja ollaan löydetty niitä asiakkaita, joita me voidaan oikeasti auttaa. Tavoitteena meillä nyt kasvattaa tätä, koska me tiedetään, että täällä on edelleen paljon potentiaalia käyttämättä, muun muassa sinne TikTokiin tai Twitteriin, ja ne on nyt sitten seuraavia kanavavaltauksia, mitä me tullaan tekemään kasvattaessamme sitten tätä näkyvyyttä myöskin orgaanisesti näissä kanavissa. Mulla oli asiakas, joka itse asiassa myöhemmin mä rekrytoin hänet meille head coachiksi, koska hänellä oli alle 100 seuraajaa Instassa, ja hän onnistui tekemään meidän ohjelman aikana ensimmäisen yli 20 000 euron myyntikuukauden, ja mä sen takia juurikin halusin palkata hänet, no ei nyt pelkästään näiden upeiden tulosten takia, mutta hän on muutenkin aivan loistava valmentaja, mutta myöskin sitten se, että hän löysi sen keinon saada niitä asiakkaita ilman niitä seuraajia, ja sen takia mun mielestä se todistaa
mahdollistaa myös sen, että sä et tarvi tuhansien ihmisten yleisöä, et edes satojen ihmisten yleisöä saadaksesi itselle niitä maksavia premium-asiakkaita esimerkiksi. Klikkaa tuossa videon alla olevaa linkkiä, josta sä pääset liittymään mun uutiskirjelistalle. Mä en spämmää, mä en myy siellä mitään, mä jaan siellä tärkeitä sellaisia oppeja, mitä mä itse oon kokenut mun matkalla rakentaessani nollasta pian miljoonan bisnestä, ja miten sä voit askel askeleelta ottaa näitä samoja oppeja käyttöön saman tien sun omaan bisnekseen varmistaaksesi sen kasvun nytten ja myöskin tulevaisuudessa ajankohtaisilla vinkeillä. Joten jos sä haluat tämän kaiken, niin muista klikata tuossa videon alla olevaa linkkiä. Ja nyt sitten siihen, että miten sä saat niitä liidejä sieltä sosiaalisesta mediasta ja teet sen vielä niin, että sä saat niitä tasaisesti ja ennustettavasti, niin ihan ykkösjuttu on systemaattisuus siinä tekemisessä. Eli se, että sä systemaattisesti tuotat sisältöä tasaisesti, sen ei tarvitse tarkoittaa, että sä teet sitä monta kertaa päivässä tai edes päivittäin. Se voi alkuun olla, että sä teet sitä vaikka joka toinen päivä tai pari kertaa viikossa, mutta se, että sä vaan jatkat ja sun yleisö alkaa luottamaan siihen, että okei, tämä tyyppi tietää, mistä se puhuu tästä samasta asiasta koko ajan, sillä selkeästi on joku hyvä juttu tässä nyt meneillään, niin se tuo sun luokse liidejä, ja tää voi kestää aikaa, se voi olla, että sä tuut näkemään tosi pian tuloksia, varsinkin jos sä hyödynnät näitä seuraavia vinkkejä, mitä mä myös sulle annan, niin sä voit saada niitä tuloksia oikeasti vaikka saman tien tänään, mutta kun sä jatkat tätä tekemistä systemaattisesti, niin sä tuut pitkällä aikavälillä koko ajan näkemään vaan enemmän ja enemmän ja helpommin tulevia tuloksia, ja tää on se juttu, mitä aika harva niin kun jaksaa nähdä, eli se vaiva, mikä tulee siitä, että sä teet jotain pitkän aikaa, ja jotkut muut ei taas tee sitä. Jos esimerkiksi tällä hetkellä kontaktoit vaikkapa 5 potentiaalista ihanneasiakasta per päivä, ja sä teet sen vaikkapa LinkedInissä etsimällä sieltä sopivia asiakkaita sulle, niin mitä jos sä muuttaisitkin tämän määrän 50? Se voi kuulostaa hurjalta, mutta se voi olla alkuun oikeasti mitä sun täytyy tehdä. Myöhemmässä vaiheessa, kun sä oot todistanut, okei, tässä ei ole nyt kyse siitä, että tämä, mitä mä teen, olisi jotenkin väärin tai se olisi niin kuin sellaista, mikä ei tuota tuloksia. Ja jos se sun kaikki viestintä ja muu ja se sun palvelu on jotain, mille on kysyntää, niin sä pystyt alkaa automatisoimaan tätä volyymin kasvattamista. Eli se voi alkuun olla sitä manuaalista työtä sulta itseltäsi, mutta myöhemmin sulla voi olla siihen työkaluja, sulla voi olla tiimiläisiä, jotka auttaa sua tekemään sen ja tällä tavalla vapauttaa sun kaiken ajan tältä tekemiseltä. Myöskin sitten, jos mietitään tätä volyymin kannalta, niin se voi olla myös, että sun täytyy tehdä vaikkapa 50 kontaktointia per päivä, mutta se voi olla, että sä teet sitä vaikka 10 kappaletta LinkedInissä, 10 kappaletta jossain toisessa kanavassa, 10 sähköpostia esimerkiksi, ja tällä tavalla sä voit sitten myöskin jaotella sitä ja löytää sulle toimivimmat kanavat. Jos vaikka sähköposti tuottaakin sulle parhaita asiakkaita, niin silloin sun tietenkin kannattaa keskittyä ja laittaa fokusta enemmän siihen.